Ja se on 102 femma, niin se on tietyllä tavalla vähän niin kuin semmoinen lämminvärinen, eli se on niin kuin poukkoilevampi ja ärhäkämpi tietyllä tavalla. Sanotaan, että nopea liikkeissä. No kesällä mä ajoin 5 kertaa viikossa, nyt mä talvella ajan huomattavasti paljon vähemmän, eli kerran 2 tyylisesti viikossa. Ja on tää ehdottomasti mun rakkaan harrastus, mitä mulla on. Jonkin verran eri maissa, nyt mä oon lähdössä itse asiassa Espanjaa ajamaan, mutta viimeisimpänä mä olin aavikolla tuolla Arabiemiraateissa ajamassa. Että kyllä tästä on tullut semmoinen harrastus, että tää määrittää myös lomia jonkin verran, ja nyt kesällä mä oon menossa taas Lappiin ajamaan. Mun tavoite on pitää hauskaa, mutta no joo, totta kai kyllä mä haluan kehittyä, mutta tänään itse asiassa mietin tossa aamulla suihkussa, että mun pitäisi kyllä siis oikeesti tietyllä tavalla niinku hinkata enemmän, että mä ehkä nyt pidän vähän liiankin paljon hauskaa tämän pyörän kaa, että tietyllä tavalla niinku kehitys ei etene nyt tällä hetkellä, että pitäisi jaksaa hinkata oikeesti sitä kasia enemmän, niin sit se itse ajaminenkin on taas hauskempaa, että esimerkiksi tää meikäläisen etujärven käyttö ei oo mikään paras mahdollinen. Jos sun pitäisi nyt laittaa sun perheenjäsenet järjestykseen, että pyörä, poika, työelämä, niin asiat mun elämässä. Niin joo, kuinka monesta olisi? No poika tulee kyllä ehdottomasti ensimmäisenä, mutta olisiko top kolmosessa? Kyllä se melkein on. Kyllä se taisi itse asiassa mennä kolmannelle sijalle sitten mun elämässä.